Se on oikein hyvä huomenet kaikille. Perjantai ja tässä just töihin matkalla. Kello on varttia vaille 8 ja 8:lta mulla onkaa työpäivä. Ja tätä. Näyttäisi tulevan aika kiva keli tänään tänne Helsinkiin taas. Eilen oli todella lämmin. Varmaan oli joku 25 oli varjossa. Ja nyt on tällä hetkellä 13. Tää on niin aamuun vielä, mutta saa nähdä millainen päivä tästä sitten tulee. Joo, vähän surullisella, eikä niin vähäkään, vaan tosi surullisella mielellä meni toi paskin helatorstai koskaan. Toi faijapuoli, kun meni tuon puoleiseen. Ja hei, kiitos kaikille muistaneille ja sydämellisistä otan osaa toivotuksista mun sivulla. Että iso kiitos, kyllä on, olette hienoja ihmisiä. Että se lämmitti todella paljon myös. Että kyllä tämä elämä on vähän semmoista. Tässä on surua ja murhetta, mutta kyllä tämä pääsi perheessä ollut sitä ihan liikaa viime vuodet. Että meni se poikakin silloin vuosi sitten ja koira kuoli ja kolmet hyvää työkaveria menehtynyt. Ja nyt vielä tuo isäpuoli. Niin tulisi nyt vittu välä, paista risukasaa väli laurinkokin, että on aika rankkaa on ollut sellainen, mutta ei voi mitään eteenpäin, se on vaan mentävä ja jatkettava elämää, tää on elämää. Aha, tässä on varmaan tässä on tietyä, että uuden asfaltin on karhinut ton pinnan tästä helvettiä, eli tähän tulee ilmeisesti nyt uusi asfaltti. Teemus tuntuu, että saatana just vuosi pari sitten uusittiin, nyt se on taas tää helvetti. Kalliiksi tulee, jos kahden vuoden välein vaihdetaan asfaltti. Onko sitten jotain ryssittää, että pitisi korjailla, en tiedä. Onko smokattu jotain, että piti uusia tästä, koska tässä on joku pari vuotta, kun tää viimeksi laitettu. Ihan molemmat puolet. En tiedä miten se menee, mutta tämmöstä se on uutta. No, hyvähän se on ajaa sitten taas, kun siinä on uusi asfaltti. Joo, mitäs teidän hela upea grillausilmakin oli eilen ja ranchuilma. Itse se meni vähän kotona surjessa, mutta ui. Hyvin alkaa viheriä jo. Puut alkaa olemaan kivasti saanut koivutkin, niin kuin huomaatte. Aika paljon siitepölyä, mulla on toi konepeltikin tuossa. Mä en tiedä näkyykö se kuvassa teille, mutta se on niinku, se on pieni viheriö. Ihan pieni semmonen pikkunen viheriö, jos näkee, että on jo aamun on ikkuna. Tää ikkuna oli kunnolla siitepölyssä. Se on vähän ikävä toi siitepöly joillekin ihmisille, kun menee silmiin ja joku on todella allergeinen, niin itse en ollut koskaan, mutta kyllä sitä näkee, sitä paskaa leijuu täällä aika helkutisti. Joo. Muutamat komeat kelit tässä on kyllä ollut jo, että eihän siinä hittoakaan. Mut ei multa sen ihmeempää. Haluan vaan toivottaa kaikille hyvää perjantaita ja kaikkea hyvää. Ja tsemppii jokaisen teidän päivää ja palataan astioille. Mä lähden tästä töihin. Se on morjens.